Oppitunti 1. Aamutottumukset. Olen huomannut, että näiden tapojen sisällyttäminen aamurutiiniini auttaa paljon. Todella. Mistä tavoista puhut? Yksinkertaisia asioita, kuten venyttely, meditointi tai jopa terveellisen aamiaisen nauttiminen. Kuulostaa hyödyllisiltä. Ne auttavat varmasti luomaan positiivisen sävyn loppupäivälle. Täsmälleen. Tunnen oloni tuottavammaksi ja keskittyneemmäksi hyvän aamurutiinin jälkeen. Minun pitäisi kokeilla sitä. Aamut voivat olla joskus niin kiireisiä. Kyllä, jopa 10 minuutin käyttäminen itsellesi voi vaikuttaa. Pidän ajatuksesta aloittaa päivä rauhallisesti. Sitoudutaan molemmat parantamaan aamujamme. Oppitunti 2. Toimitusajot. Kyllä, palataan aina kun tarvitsemme lisää tarvikkeita. Ehdottomasti. Se on loistava paikka kaikenlaiselle välttämättömälle. Rakastan kuinka organisoitu myymälä on, se tekee ostamisesta niin paljon helpompaa. Olen samaa mieltä. Lisäksi heillä on aina kaikki mitä tarvitsemme varastossa. On mukavaa, että meillä on luotettava paikka saada tarvikkeita vaivattomasti. Kyllä, ja henkilökunta on todella avulias, mikä tekee eron. Arvostan hyvää asiakaspalvelua, se parantaa ostokokemusta. Täysin. Pidetään tämä paikka mielessä tulevia matkoja varten. Lisään sen suosikkipaikkojeni listalle. Oppitunti 3. Maksuvaihtoehdot. Voinko maksaa luottokortilla tässä kaupassa? Tietenkin. He hyväksyvät kaikki yleisimmät kortit, joten sinun pitäisi olla kunnossa. Se on hienoa tietää. Se tekee ostoksista niin paljon helpompaa. Täysin. Käytän mieluummin korttiani mukavuuden vuoksi. Sama täällä, se säästää minut käteisen kuljettamisesta. Lisäksi kulutustasi on helpompi seurata, kun käytät korttia. Täsmälleen. Tunnen itseni aina organisoidummaksi sillä tavalla. Otetaan tavaramme ja katsotaan sitten. Kuulostaa hyvältä. Olen valmis lähtemään. Oppitunti 4. Viikonloppusuunnitelmat. Se kuulostaa hauskalta. Millaisia vaatteita etsit tänä viikonloppuna? Toivon löytäväni retkellemme jotain rentoa mutta tyylikästä. Se on hieno idea. Mukavuus on avainasemassa, etenkin hauskan päivän aikana. Kyllä, ja haluan luottaa siihen, mitä päätän käyttää. Ymmärrän täysin. Oikean asun löytäminen voi todella luoda tunnelman. Täsmälleen. Luultavasti etsin kirkkaita värejä iloiseen tunnelmaan. Kuulostaa täydelliseltä viikonloppuun. Käydään yhdessä ostoksilla. Haluaisin sen. Olisi kiva saada mielipiteitä, kun asioita kokeillaan. Tehdään siitä sitten hauska päivä. Oppitunti 5. Herkullinen karri. Kyllä, ruokalistallamme on maukas kasviskarri. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan maukkaita karria. Voinko mukauttaa maustetason makuni mukaan? Tietenkin. Voit valita kuinka miedon tai mausteisen sen haluat. Se on hienoa.
Pidän pienestä potkusta, mutta en liikaa lämmöstä. Täydellinen. On mukavaa, että mausteissa on vaihtoehtoja. Arvostan joustavuutta, se tekee ruokailusta nautinnollisempaa. Täysin. Tilataan se ja nautitaan yhdessä herkullinen ateria. En malta odottaa, että pääsen sisään. Oppitunti 6. Taidetarvikkeet. Täysin. Olen halunnut ostaa uusia maaleja, siveltimiä ja kankaita. Se on jännittävää. Millaisia projekteja sinulla on mielessä? Ajattelen kokeilla uusia tekniikoita ja tyylejä. Kuulostaa hauskalta haasteelta. Haluaisin nähdä, mitä luot. Kiitos. Uskon, että tuoreet tarvikkeet inspiroivat minua kokeilemaan lisää. On hämmästyttävää, kuinka uudet materiaalit voivat herättää luovuuden uudelleen. Kyllä, ja olen innokas aloittamaan seuraavan mestariteokseni. Tehdään viikonloppuna retki taidekauppaan. Hieno idea. En malta odottaa, että pääsen valitsemaan kaiken tarvitsemani. Oppitunti 7. Tarkastus ja säädöt. Lopuksi keskustellaan mahdollisuudesta tarkistaa ja mukauttaa projektiamme. Se kuulostaa olennaiselta. Säännölliset arvostelut voivat auttaa meitä pysymään raiteilla. Täsmälleen. On tärkeää arvioida edistymistämme ja tehdä tarvittavat muutokset. Olen samaa mieltä. Säädöt voivat johtaa parempiin tuloksiin pitkällä aikavälillä. Joten mihin erityisalueisiin meidän pitäisi mielestäsi keskittyä? Mielestäni meidän pitäisi ensin tarkastella aikataulujamme ja resurssien kohdentamista. Tuossa on järkeä. On erittäin tärkeää varmistaa, että meillä on riittävästi resursseja. Kyllä, ja meidän pitäisi myös kerätä palautetta tiimiltä mahdollisten haasteiden tunnistamiseksi. Hieno idea. Heidän näkemyksensä voi tarjota arvokkaita näkökulmia. Oppitunti 8. Pelon voittaminen. Älä pelkää tehdä virheitä, ne ovat osa oppimista. Arvostan tätä neuvoa, mutta pelkään, että ihmiset nauravat minulle. Ymmärrän tuon pelon, mutta jokainen tekee virheitä jossain vaiheessa. Totta. Luulen, että on luonnollista tuntea hermostuneisuutta virheiden tekemisestä. Täsmälleen. Tärkeää on se, kuinka opimme ja kasvamme näistä kokemuksista. Olet oikeassa. Minun pitäisi keskittyä oppitunteihin tuomion pelkon sijaan. Kyllä. Virheiden hyväksyminen voi itse asiassa lisätä itseluottamusta ajan myötä. Yritän pitää sen mielessä seuraavan kerran, kun tunnen ahdistusta. Se on henki. Muista, että se kaikki on osa matkaa. Oppitunti 9. Tanssiliikkeet. Tanssijat kääntyivät esityksen aikana vastakkaisiin suuntiin. Sen on täytynyt näyttää lumoavalta. Rakastan, kun rutiineissa on dynaamisia liikkeitä. Kyllä. Pian laulu loppuu ja pojat menevät viimeisille paikoilleen. Se kuulostaa jännittävältä. Voin kuvitella energian huoneessa. Se todella oli. Yleisö kiehtoi heidän taitonsa. Tanssi voi olla niin voimakas ilmaisumuoto. Täysin. Se kertoo tarinan ilman sanoja.
Haluaisin nähdä heidän esiintyvän livenä jonain päivänä. Pidetään silmällä heidän seuraavaa esitystään, se on sen arvoista. Oppitunti 10. Piknikvalmistelut. Se on hyvä idea. Tuon voileipiä piknikillemme. Hienoa. Mitä muuta meidän pitäisi tuoda, jotta se olisi nautinnollista? Voisimme lisätä hedelmiä ja ehkä juomia pitääksemme asiat virkistävänä. Kyllä. Välipalat ovat tärkeitä onnistuneen retken kannalta. Entä sipsejä rapeaksi herkuksi? Täydellinen. Chipsit ovat aina hauska lisä mihin tahansa ateriaan. Emmekä saa unohtaa huopaa istuaksemme syödessämme. Täysin. Mukavuus on avainasemassa piknikillä. Tehdään tarkistuslista, jotta emme unohda mitään tärkeää. Oppitunti 11. Virheistä oppiminen. Älä huoli, virheitä sattuu. Jatka vain ja opi heiltä. Tiedän, mutta joskus tuntuu masentavalta, kun asiat eivät mene suunnitelmien mukaan. Ymmärrän sen tunteen, mutta jokainen virhe on mahdollisuus kasvaa. Olet oikeassa. Kyse on siitä, kuinka reagoimme näihin hetkiin. Täsmälleen. Jos pidämme virheitä oppimiskokemuksina, niistä tulee vähemmän pelottavia. Yritän muuttaa näkökulmaani seuraavan kerran, kun kohtaan takaiskun. Se on hieno asenne. Se auttaa sinua tulemaan joustavammaksi. Kiitos kannustuksesta. Se todella auttaa minua paremmin. Milloin tahansa. Muista, että jokainen askel eteenpäin on edistystä. Oppitunti 12. Rauhallinen oleskelu. Toivomme, että sinulla on rauhallinen oleskelu hotellissasi vierailusi aikana. Kiitos. Odotan innolla rentouttavaa kokemusta. Teemme parhaamme tarjotaksemme sinulle kaikki tarvitsemasi mukavuudet. Se on lohduttavaa. Hyvä palvelu voi todella parantaa matkaa. Täysin. Olemme ylpeitä voidessamme luoda kutsuvan ilmapiirin. Arvostan sitä. Se tekee kaiken eron matkailijoille. Jos tarvitset jotain, älä epäröi kysyä. Näin on. Tieto siitä, että tukea on saatavilla, on erittäin lohdullista. Nauti ajasta täällä ja kerro meille, jos meillä on jotain parannettavaa. Oppitunti 13. Zambezi Rapids. Valitettavasti Zambezissa oli liian paljon koskia navigointiin. Se on sääli. Olisi ollut hämmästyttävää, jos laivat olisivat voineet purjehtia ylös jokea. Kyllä, se avaisi niin monia mahdollisuuksia kaupankäynnille ja matkustamiselle. Täsmälleen. Sisätilat olisivat paljon helpommin saavutettavissa. On kiehtovaa, kuinka maantiede muokkaa kykyämme tutkia. Olen samaa mieltä. Joilla on niin ratkaiseva rooli yhteisöjen yhdistämisessä. Jos koski ei olisi niin haastavaa, asiat voisivat olla toisin. Kyllä, mutta on myös vaikuttavaa, kuinka luonto voi luoda tällaisia esteitä. Totta. Luonnon kauneus yhdistetään usein sen haasteisiin. Oppitunti 14. Taksitarpeet. Pitääkö minun sen sijaan ottaa taksi päästäkseni tapahtumaan? Ei tarvita taksia, se on vain 10 minuutin kävelymatkan päässä täältä.
Se on täydellinen. Nautin kävelystä, varsinkin kauniilla säällä. Kyllä, se on loistava tapa nauttia ympäristöstä ja treenata. Täsmälleen. Lisäksi minulla on aikaa ihailla maisemia matkan varrella. Alueeseen on aina mukava tutustua kävellen kiirehtimisen sijaan. Olen samaa mieltä. Kävelyllä voit huomata asioita, joita saatat unohtaa autossa. Täsmälleen. Muista lähteä vähän aikaisin, jotta voimme nauttia kävelystä. Hyvä idea. Odotan sitä innolla. Oppitunti 15. Laitteiden yhdistäminen. Ota aikaa. Sen pitäisi näkyä käytettävissä olevien verkkojen luettelossa. Yritän, mutta näyttää siltä, että laitteeni ei muodosta yhteyttä kunnolla. Joskus verkon tunnistaminen vaatii hetken. Odotan vielä vähän ja katson näkyykö se. Jos ei, voimme yrittää käynnistää laitteesi uudelleen. Tuo on hyvä ehdotus. Kokeilen sitä tarvittaessa. Tekniikka voi joskus olla hankalaa, mutta me selvitämme sen. Kyllä, arvostan kärsivällisyyttäsi. Se auttaa lievittämään turhautumistani. Ei hätää. Otetaan se yhdessä ja luodaan yhteys. Oppitunti 16. Perhevierailu. Eräänä päivänä menimme tapaamaan tytärtäni. Se kuulostaa ihanalta. Miten hän voi? Hän asuu maatilalla, tunnin ajomatkan päässä täältä. Vau, sen täytyy olla kaunis alue. Maatiloilla on niin rauhallinen tunnelma. Se todella tekee. Maisemat ovat henkeä salpaavat, varsinkin aamuisin. Voin kuvitella. Ajanvietto perheen kanssa luonnossa kuulostaa täydelliseltä. Kyllä, ja hän rakastaa esitellä meille maatilaansa ja kaikkia eläimiä. Kuulostaa upealta kokemukselta. Perhevierailut ovat niin erikoisia. Täysin. Arvostan niitä yhdessä vietettyjä hetkiä. Oppitunti 17. Saaret ja laava. Tiesitkö, että jotkut saaret muodostuvat tulivuorista peräisin olevasta kivestä, jota kutsutaan laavaksi? Kyllä, se on kiehtovaa. On uskomatonta, kuinka nuo saaret syntyvät merenpinnan yläpuolelle. Täsmälleen. Joillakin näistä saarista ei kuitenkaan enää ole aktiivisia tulivuoria. Se on totta. Se saa miettimään, miten maisema voi muuttua ajan myötä. Kyllä, ja on mielenkiintoista nähdä, miten luonto kehittyy. Ihmettelen, miltä alkuperäiset maisemat näyttivät ennen kuin ne muodostuivat saariksi. Niiden on täytynyt olla melko erilaisia, ja niissä oli paljon vulkaanista toimintaa. On hämmästyttävää, miten luonnolla on niin suuri voima muokata maapalloa. Täysin. Näiden saarten tutkiminen olisi jännittävä seikkailu. Oppitunti 18. Tulostimen saatavuus. Onko heillä tulostinta vieraiden käytettävissä tässä hotellissa? Kyllä, tietysti. Se on täydellinen kaikille, jotka tarvitsevat asiakirjojen tulostamista. Mitkä ovat tulostusvaihtoehdot? Voimmeko tulostaa värillisenä vai vain mustavalkoisena? He tarjoavat itse asiassa molemmat vaihtoehdot, mikä on erittäin kätevää. Se on hienoa. On mukavaa saada tämä joustavuus, varsinkin matkailijoille.
Täysin. Se helpottaa viime hetken tarpeiden hoitamista. Ymmärrän kuinka hyödyllinen se olisi myös liikematkustajille. Kyllä, ja se on mukava kosketus, joka lisää yleistä vieraskokemusta. Olen iloinen kuullessani sen. Se saa minut tuntemaan oloni mukavammaksi jäädä tänne. Oppitunti 19. Perinteinen ruoka. Olen todella utelias heidän perinteisistä ruuistaan. Kyllä, on aina mielenkiintoista kokeilla paikallisia ruokia matkoilla. Olen kuitenkin hieman hermostunut, kun en tiedä mitä tehdä joidenkin tuntemattomien ruokien kanssa. Se on täysin ymmärrettävää. Voi olla pelottavaa kokeilla uusia asioita. Toivon, että he tarjoavat joitain selityksiä ruuista ennen kuin sukellamme. Kyllä, pieni opastus voi tehdä kokemuksesta paljon nautinnollisempaa. Haluaisin tietää käytetyistä aineksista ja ruoanlaittomenetelmistä. Se varmasti lisäisi arvostustamme ruokaa kohtaan. Kysytään paikallisilta suosituksia siitä, mitä kokeilla ensin. Oppitunti 20. Kannustakaa toisianne. En voisi olla enempää samaa mieltä. Jatkakaamme toistemme kannustamista ja sitoutumista. Kyllä, toistensa tukeminen on erittäin tärkeää tavoitteidemme saavuttamisessa. Se todella auttaa, että joku rohkaisee sinua matkan varrella. Täysin. Se pitää motivaation korkealla ja tekee haasteista helpompi kohdata. Lisäksi toistensa onnistumisten juhliminen tekee matkasta vieläkin palkitsevamman. Kyllä. Jokainen pieni voitto ansaitsee tunnustuksen. Uskon, että voimme molemmat saavuttaa suuria asioita, jos pysymme yhdessä. Ehdottomasti. Jatkakaamme toistemme työntämistä tehdäksemme parhaamme. Olen innoissani tulevasta. Oppitunti 20. Karibian alkuperä. Tiesitkö, että useimmat Karibian ihmiset ovat lähtöisin maista, jotka kuuluvat Briteille? Kyllä, on kiehtovaa, kuinka kolonisaatio on vaikuttanut kulttuuriin siellä. Täsmälleen. Eri taustojen sekoitus luo ainutlaatuisen kulttuurisen kuvakudoksen. Rakastan Karibian monimuotoisuutta, jossa on niin monia kieliä ja perinteitä. Kyllä, ja se tekee matkustamisesta sinne niin rikkaan kokemuksen. Haluaisin tutkia historiaa ja nähdä, kuinka se muokkasi saaria nykyään. On niin paljon opittavaa maahanmuuton ja kulttuurin vaikutuksista. Täysin. Olisi mielenkiintoista tavata paikallisia ja kuulla heidän tarinoitaan. Suunnitellaan matka uppoutuaksemme tähän eloisaan kulttuuriin. Oppitunti 22. Camping Essentials. Ehdottomasti. Älä unohda ostaa myös laadukasta retkeilymattoa. Se on hieno idea. Mukava matto on valtava ero telttailussa. Kyllä, varsinkin kun haluat nukkua hyvät yöunet tähtien alla. Täsmälleen. Kyse on siitä, että kokemuksesta tulee nautinnollinen ja rentouttava. Etsin sellaisen, joka tarjoaa myös hyvän eristyksen. Se on tärkeää. Se auttaa pitämään meidät lämpimänä yön aikana. Olen innoissani leirimaatkastamme. Siitä tulee hauska seikkailu. Minä myös. Varmista, että meillä on kaikki tarvitsemamme ennen kuin lähdemme ulos.
Samaa mieltä. Valmistautuminen on avain onnistuneeseen matkaan. Oppitunti 23. Tuuliset hetket. Kaikki liikkui tuulen takia, se oli aikamoinen näky. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Oliko kova tuuli? Kyllä, se oli tarpeeksi vahva saamaan kaiken heilumaan kevyesti. Rakastan, kuinka tuuli voi tuoda sellaista elämää ympäristöön. Sitten tapahtui hauskin asia. Kadotin hatun. Voi ei. Lensikö se pois tuulessa? Kyllä, se lähti kuin lintu. Minun täytyy ajaa se alas. Sen on täytynyt olla melkoinen seikkailu. Se oli. Sain sen vihdoin kiinni, mutta en ilman muutamaa naurua. Oppitunti 24. Sisustusvinkkejä. Etsitkö edullisia tapoja sisustaa tilaasi? Kyllä, olen. Onko sinulla vinkkejä, kuinka muuttaa tilaa ilman liikaa? Täysin. Yksi yksinkertainen tapa on käyttää maalia seinien virkistykseen. Se on hieno idea. Uusi väri voi todella muuttaa tunnelmaa. Voit myös lisätä joitain kasveja, ne tuovat elämään ja väriä huoneeseen. Kyllä. Kasvit eivät ole vain kauniita, vaan myös parantavat ilmanlaatua. Toinen vaihtoehto on järjestää huonekalut uudelleen, joskus uusi asettelu voi tehdä ihmeitä. En ole koskaan ajatellut sitä. Se on kuin antaisi huoneelle kokonaan uuden ilmeen. Täsmälleen. Pienillä muutoksilla voi olla suuri vaikutus. Oppitunti 25. Hotellin palvelut. Sisältyykö hotelliyöpymiseemme mitään mukavuuksia? Kyllä, heillä on kuntosali, uima-allas ja ilmainen aamiainen kaikille vieraille. Se kuulostaa fantastiselta. Kuntosali on täydellinen pysyäksesi kuntorutiineissani. Täysin. Ja uima-allas rentoutumiseen on mukava bonus. Rakastan hotelleja, jotka tarjoavat ilmaisen aamiaisen, se säästää aikaa aamulla. Kyllä. Se on loistava tapa aloittaa päivä hyvällä aterialla. Olen iloinen, että valitsimme tämän paikan, siinä näyttää olevan kaikki mitä tarvitsemme. Ehdottomasti. Se tekee vierailustamme paljon nautinnollisempaa ja mukavampaa. En malta odottaa, että pääsemme tarkistamaan kaikki tilat saapuessamme. Oppitunti 26. Matkasuunnitelmat. Aion matkustaa 2 viikoksi, jotta voin viettää muutaman päivän kussakin maassa. Kuulostaa mahtavalta matkalta. Missä maissa vierailet? Ajattelen tutustua Espanjaan, Italiaan ja Kreikkaan. Vau, ne ovat kaikki kauniita kohteita, joilla on rikas historia. Kyllä, haluan uppoutua kulttuuriin ja kokeilla paikallisia ruokia. Se on hieno idea. Ruoka on niin tärkeä osa matkustamista. Aion myös vierailla joissakin kuuluisissa maamerkeissä ja piilotetuissa helmeissä. Täydellinen. Suosittujen paikkojen ja vähemmän tunnettujen paikkojen tasapainottaminen tekee upeasta kokemuksesta. En malta odottaa, että pääsen lähtemään tähän seikkailuun ja luomaan kestäviä muistoja. Oppitunti 27. Linssin värivaihtoehdot. Oletko miettinyt kasvojeni linssien väriä? Kyllä, minulla on. Luulen, että vaaleampi sävy täydentäisi todella ominaisuuksiasi.
Se kuulostaa hyvältä. Haluan jotain, joka parantaa ulkonäköäni olematta liian rohkea. Täsmälleen. Hienovaraisella värillä voi olla suuri ero, vaikka se näyttää silti luonnolliselta. Haluan myös varmistaa, että linssit tarjoavat hyvän UV-suojan. Se on fiksua. Silmien suojaaminen on yhtä tärkeää kuin hyvännäköinen. Arvostan panostasi. Se auttaa minua tuntemaan oloni varmemmaksi valinnassani. Olen iloinen voidessani auttaa. Varmistetaan, että löydät täydellisen parin. En malta odottaa, miltä ne näyttävät, kun saan ne. Oppitunti 28. Ohjauksen hakeminen. Sitten se on mahtavaa. Voisin käyttää opastusta joltakin, joka tuntee tiensä uudessa kaupungissa. Täysin. Navigointi uudessa paikassa voi olla haastavaa ilman paikallisen näkemystä. Kyllä, haluan ottaa vierailustani kaiken irti menettämättä tärkeitä paikkoja. Voin jakaa muutamia vinkkejä ja pakollisia nähtävyyksiä, joista uskon sinun pitävän. Se olisi upeaa. Olen innokas oppimaan piilotetuista helmistä. On hienoja ravintoloita ja puistoja, joita ei ole opaskirjoissa. Täydellinen. Haluaisin kokea kulttuuria tavallisten turistialueiden ulkopuolella. Suunnitellaan yhdessä tutkimuspäivä, siitä tulee hauskaa. Odotan sitä innolla. Kiitos, että olet niin avulias. Oppitunti 29. Viivästynyt lento. Hei. Odotatko myös myöhäistä lentoa? Kyllä, se on niin turhauttavaa. Oletko kuullut päivityksiä? Ei vielä. Olen tarkistanut taulun muutaman minuutin välein, mutta ei uutisia. Sama täällä. On vaikea pysyä kärsivällisenä, kun olet valmis lähtemään. Tiedän. Haluan yleensä saapua ajoissa välttääkseni tällaiset tilanteet. Minä myös. Tuntuu ajanhukkaa vain istua. Täysin. Toivottavasti he ilmoittavat pian jotain, jotta voimme jatkaa. Sormet ristissä. Ainakin voimme pitää toisillemme seuraa odotellessamme. Se on totta. Se on paljon parempi kuin yksin istuminen. Oppitunti 30. Aloitusvinkkejä. Onko sinulla vinkkejä minulle, kun aloitan uuden projektini? No, aloita selkeällä suunnitelmalla, jotta tiedät, mihin keskittyä. Kuulostaa vahvalta strategialta. Usein ahdistun ilman selkeää suuntaa. Kyllä, etenemissuunnitelma voi auttaa pitämään sinut järjestyksessä ja motivoituneena. Kerron ehdottomasti tavoitteeni ennen kuin lähden mukaan. Äläkä unohda jakaa tehtäviä pienempiin vaiheisiin. Se tekee niistä paremmin hallittavissa. Se on hieno idea. Pienet voitot voivat todella auttaa ylläpitämään vauhtia. Täsmälleen. Juhli näitä saavutuksia matkan varrella. Kiitos neuvoista. Tunnen olevani valmis tarttumaan tähän projektiin nyt. Oppitunti 31. Huoneasetukset. Hienoa. Millaista huonetta etsit? Pidän parempana yhden hengen huonetta kaupunkinäkymällä, se lisää vierailulleni erityistä tunnelmaa. Se kuulostaa ihanalta. Näkymä voi todella parantaa kokonaiskokemusta. Kyllä, herääminen kauniiseen horisonttiin on niin mukava tapa aloittaa päivä.
Olen samaa mieltä. Lisäksi on mukavaa, kun on paikka rentoutua ja nauttia maisemista. Täsmälleen. Pidätkö myös huoneestasi? Haluaisin huoneen parvekkeella, jos mahdollista. Se olisi täydellinen raitista ilmaa nauttimiseen. Varmista, että pyydämme näitä ominaisuuksia varauksen yhteydessä. Oppitunti 32 liittyy hahmoihin. Tiedän ihmisiä, jotka muistuttavat heitä jossain määrin näiden näytelmien hahmoista. Se on mielenkiintoista. On hämmästyttävää, kuinka samanhenkiset hahmot voivat resonoida kanssamme. Kyllä, se saa tarinat tuntumaan henkilökohtaisemmilta ja kiinnostavammilta. Olen samaa mieltä. Kun hahmot heijastavat tosielämän piirteitä, se lisää tarinaan syvyyttä. Täsmälleen. Se saa minut ajattelemaan, kuinka meillä kaikilla on omat tarinamme kerrottavana. Kyllä. Jokaisella tapaamallamme ihmisellä on ainutlaatuisia kokemuksia, jotka muokkaavat häntä. On kiehtovaa nähdä nuo heijastukset taiteessa ja kulttuurissa. Täysin. Se rikastuttaa ymmärrystämme ihmisluonnosta. Tutkitaan lisää näytelmiä, joissa korostetaan tällaisia hahmoja. Oppitunti 33. Työ- ja perhe-elämän tasapaino. Jos joku kamppailee työn ja yksityiselämän tasapainon kanssa, mitä ehdottaisit? Suosittelen ottamaan pieniä askeleita ja asettamaan selkeät rajat. Se on hieno idea. On tärkeää priorisoida henkilökohtainen aika. Kyllä, ja jopa yksinkertaiset toiminnot, kuten taukojen ajoittaminen, voivat vaikuttaa. Olen samaa mieltä. Kyse on sen löytämisestä, mikä toimii sinulle parhaiten. Täsmälleen. Johdonmukaisuus on avainasemassa terveellisen rutiinin luomisessa. Pidän sen mielessä. Pienet muutokset voivat johtaa suuriin parannuksiin. Kyllä. Ja älä epäröi pyytää apua tarvittaessa. Kiitos neuvoista. Tunnen olevani paremmin valmistautunut vastaamaan tähän haasteeseen. Oppitunti 34. Hätäuloskäynti. Selvä, menen nyt lähimmällä hätäuloskäynnille. Se on fiksu liike. On tärkeää tietää poistumisreitit. Kyllä, turvallisuuden tulee aina olla etusijalla kaikissa tilanteissa. Ehdottomasti. Rauhallinen ja keskittynyt pysyminen on välttämätöntä hätätilanteissa. Olen iloinen, että olemme valmiita ja tiedämme minne mennä. Täysin. Se antaa minulle mielenrauhan, kun tiedän, että meillä on suunnitelma. Pidetään silmällä myös mahdollisia ilmoituksia. Kyllä, tiedon saaminen auttaa meitä tekemään parhaat päätökset. Arvostan, että olet aktiivinen tässä asiassa. Oppitunti 35. Niagaran putousten historia. Kun ensimmäiset eurooppalaiset saapuivat Niagaraan, putoukset olivat metsän ympäröimiä. Se kuulostaa kauniilta. Voin kuvitella, kuinka upea sen on täytynyt olla. Kyllä, putousten ääni kuului kilometrien päähän. Se on uskomatonta. Sen on täytynyt olla kunnioitusta herättävä näky heille. Täysin. Luonnon voima on todella valloittava. Rakastan, kuinka historia ja luonto kietoutuvat sellaisissa paikoissa. Kyllä, ja on kiehtovaa ajatella, kuinka maisema on muuttunut ajan myötä. Haluaisin kuulla lisää siellä asuneiden ihmisten tarinoista. Suunnitellaan vierailu Niagaran putouksille ja tutkitaan sen rikasta historiaa.